Hello and welcome back to the Runaway American European edition. Today we are checking out a Finnish sketch comedy, which is POTUS 2017 with English subtitles. I'm assuming that this POTUS from the thumbnail that I saw is Trump, which let's get into it because you guys know I always laugh at those ones. Funny. Okay, so Obama leaving office maybe. Oh, God. Oh, Melania. No niin, tervetuloa nyt tänne Ovaali-toimistoon, jossa minun oli kunnia palvella Amerikan kansaa viimeiset 8 vuotta. Siis tosi masentava sisustus. Kuka tää on suunnitellut? Joku luuseri? Mutta nyt kun valta on virallisesti vaihtunut, niin toivotan teille, herra presidentti, kaikkea hyvää. Rouva Trump, onko hän ihan ok? On. Hän ei vaan puhu mitään kieltä, mutta muuten tosi kultainen ja paremman näköinen kuin yhdenkään muun pressavaimo. He speaks no language. Paremman näköinen sun vaimo. No niin, ei kai siinä sitten muuta. Hei Fred, ennen kuin sä meet, niin pari kyssäriä. Fred. Mä olen Barack. Mä kutsun kaikkia teikäläisen nimellä Fred. Ei millä pahalla. Mä oon tällä viikolla vähän kattellut, että mitä tää virka pitää sisällään. Anteeksi, tällä viikolla. Pitääks nää paikkaansa? Kongressi ja senaatti voi torpata kaikki mun ideat. Se pitää paikkansa. Saanks mä laati lakeja? Korkein oikeus saa tää lait. Saanko mä päättää, että kuka rakentaa ja maksaa sen muurin, No. joka rakentaa Meksikon rajalle? Et saa. Saanko mä kieltää abortin? Korkein oikeus saa tehdä senkin. Saanko mä aloittaa sodan? Et ilman kongressin hyväksyntää. Saanks mä pommittaa kuuta? No saat, mutta siinä nyt ei ole mitään järkeä. Does in my head. Tää on ihan koiran virka. Ei ihme, että tää on annettu jollekin mustalle jätkälle. Ei millään pahalla. Donald, äänestäjäsi odottavat sinulta suuria ja on ehkä hyvä myöntää itselle, että liiankin suuria. Okei. Mutta mihin ne muuttaa ne ihmiset, jotka ei äänestä? He Tai relocated. miten niin muuttaa? Eihän ne tänne voi jäädä. Mä oon aika loukkaantunut niille. Kato, mitä tää yksikin tyyppi kirjoittaa mun Twitterissä. Tähän virkaan kuuluu kritiikki. Itsekin sain vuosien aikana osakseni kaikenlaista. Siis joku ala-asteen opettaja Floridasta väittää, että mä olisin kuumakalle. Mä näytän sille, kuka tässä on kuumakalle. Sekin luuseri. Ei ihme, että opettajilla on niin shaiset palkat. Donald, anna kun mä kerron. Olen näiden vuosien aikana huomannut, että meillä amerikkalaisilla on paljon enemmän asioita, jotka yhdistävät meitä, Florida on paskin osavaltio. kuin asioita, jotka erottavat meitä. Pelkästään eläkeläisiä ja krokodiileja, joka on muuten paskin matelia ikinä. Ei ole olemassa liberaalia Amerikkaa. Florida Panthers, #paskin lätkäjoukkue ikinä. Ei ole olemassa konservatiivista Amerikkaa. Ylivoimaisesti rumimmat ja vanhimmat naiset asuu Floridassa. On vain ja ainoastaan Amerikka. #rajat kiinni, #turpa kiinni, #Meri Streep on paskin näyttelijä ikinä. I'm so sad. I'm done. Donald, Fred, anna kun mä kysyn ihan suoraan. Jos tämä kaikki tuntuu niin epämiellyttävältä, niin minkä takia sä halusit presidentiksi? en mä halua puhua siitä. Kerro nyt. Ei. No kerro nyt. Ei saa kutkuttaa. Minä tiedän tämän. Hän ei halua olla presidentti. Hän vain haluaa, että häntä kutsutaan presidentiksi. Aha, just joo. Nyt sä opit puhumaan. Mä oon pettureiden ympäröimä. Mä lähden himaan. Now you've learned to talk. Fantastinen hima. Siellä on kultaiset seinät, kultainen suihku. Tässä on sitä Trumpin grilli ja sitten on vielä tuo Melania strippitanko, että mihin nää laitetaan. Mä en todellakaan tiedä. Why does he, like, I don't know the significance of why he gets a grill.
Like, why the grill? The stripper pole, I understand the reference to, but the grill, I'm not really sure. Maybe someone can enlighten me. Because, like, dude eats, like, McDonald's all day. I don't understand, like, why he needs the grill. Maybe he, like, refries the burgers. I'm not sure. Like, he throws them on the grill for a bit, warms them up. I'm not sure. But that was hysterical, especially because I am from Florida originally. So that was really good. It was really great. Just, like, constant shitting on Florida. It deserves it. It's, like, one of the states that's infamous for just craziness, right? That was really, really well done. Actually, the thing that made me laugh the most was when Melania was coming in with him, because you just, like, I expected him, obviously, but seeing her, it was really funny. It's like, she doesn't speak any language. No one knows, oh, you've learned to talk, you're a traitor. Yeah, really, really funny. Love the fact that, like, all countries make fun of him. It's not just the US, it's worldwide. No matter where I go, they all love to, like, bring him up as well. It's just like, oh, and, like, what's your thoughts? What's your this? So it's fun having a president that everyone in the world can talk crap about, I guess, and make fun of so easily. He brings it on himself, let's be honest. Okay, thank you guys for tuning in. If you like this video, please give it a thumbs up. Subscribe to my channel for more videos like this. Leave a comment down below if there's something you want me to watch. And I appreciate each and every one of you for watching. Thank you so much. Bye-bye.